tässä sitten vieläkin olla. Saatan ollut kohta tunti. Etupään saa jo vedettyä tossa noin, mutta vittu tässä tulee hiki. Jumalauta. Siihen on ainakin tehty ennen kunnon pakkasia tätä kautta enää koskaan saata. Kesällä tän pääsee hyvin. Vittu. Vittukaan missään motonetissa on suoraan kotiin moottoritietä pitkin. Ei täällä mitään kiviä eikä mitään. Tästä on renkaan alla. Tuu pistää rinnastakin. Tästä on takarenkaan nyt tässä. Vähän tätä montusta pois. Tätä on kiveä tai jotain sinne alle. Sekin auttaa. Vittu vitusta, kun tästäkin kiviä nyt tee mistään. Täällä on kiviä missään saatana. Kohta mä soitan oikeesti apua. Ei tää tästä muuta. Vittu yksinään enää. Jos laukku repee, niin siinähän repee vittu. Mä tasin tänne, kun autu hakee tuosta. Nyt se lähti vähän siitä. Nyt pitäis saada jotain kiviä tonne heti puuresta. Kiviä, kiviä. Havuja perkele. Vittu vielä tää on tyhmää touhua. Tähän toi. Otetaan käsitellä. Tuli sinne helvetin ihmiset tänne näin. Ne käveli tänne päin. Tai vain satana mistä on oijokka. Kun sais vähän niistä apua sais vetää keulasta. No. Kuvataan taas hetken päästä.